Mun piti mennä kauppaan ostamaan mustikkamysliä. Mä kompastuin tai jotain. Missä mä oon oikeesti? No miltä susta itsestäs tuntuu? Ootko kuullut siitä tyypistä, jolle lääkäri määräs älykkyyspillereitä? Viikon päästä se tyyppi palas takas lääkärin luokse. Nämä pillerit maistuu ihan jäniksen paskalle. Johon lääkäri tuumas, että Welcome to the real world.